melkein jo semmonen laskukierros tuohon kentälle. Pääsis sen samaan paikkaan hyvin takaisin. Joo. Aika tyynen alosta. Joo, ei oo paljon. Vähän pieniä semmosia heikkoja töyssyjä on, mutta ei mitään varsinaisia nostoja ole. Kyllä. Tässä oli vähän nousevaa tekotolta. Joo. Haluatko se variometriin lisää äänenvoimattomuutta vielä tässä vaiheessa? No voit sitä laittaa. Joo. Vähän hiljenee tuossa irrotuksen jälkeen, niin tää ei pohise ihan niin kovaa tää kone. Joo. Nyt on 350 metriä korkeus. Tässä vaiheessa ainakaan vielä mitään pahaa sanottu. No. Ei vitsi. Tämä näkyy Siihenelon suo tuossa etuvasemmalla. Nää tuon ison keltaisen alueen, tuon keltaisen muotoisen. Toi oli se yksi maamerkki. Joo. Näsijärvi on siellä suoraan vasemmalla. Joo. Tässä on ihan hyvä nostokin.